Ihmiset on kysynyt, että mikä tämä meidän palvelu on. Wise Platform Gym on kuntosaliyrittäjälle tarkoitettu järjestelmä, jolla voit pyörittää koko sun salia. Oli sitten peruskuntosali, kylmäsali, pienempi studio tai CrossFit-sali. Jäsenyydet, maksut, kulkuoikeudet ja varaukset hoidetaan saman järjestelmän kautta. Asiakkaat eivät tarvitse avainlätkää, koska salille kuljetaan mobiilisovelluksen avulla. Ja appissa hoidetaan kaikki ryhmäliikunnan varaukset. Asiakas näkee ne sovelluksesta ja varaa paikat itse. Samalla järjestelmä päivittää kapasiteetin ja kävijöiden määrän automaattisesti. Sitten myynti. Kaikki tuotteet, jäsenyydet ja kertakäynnit kulkevat järjestelmän kautta. Joko appissa, kassalla tai verkkokaupassa. Kuukausiveloitukset hoituvat automaattisesti ilman, että henkilökunta koskee mihinkään. Jos asiakas ostaa kortin verkosta tai vaikka suoraan oven takaa, jäsenyys aktivoituu heti ja kulkuoikeus päivittyy reaaliajassa. Ja kaikki muut toimii taustalla. Laskutus, kohdistettu markkinointi, sähköpostit ja ilmoitukset. Kaikki hoituu samasta järjestelmästä ilman, että tarvitaan manuaalisia päivityksiä. Yrittäjälle taas tarkoittaa sitä, että koko salin ylläpito hoituu yhdestä paikasta.